Tasa-arvoinen työelämä, totta vai tarua, Veronika Honkasalo? No ei se todellakaan ole totta. Mä taisin siihen vaalikoneeseenkin vastata, että täysin eri mieltä. Että siellä on monia kysymyksiä, palkkaa epätasa-arvo, mutta myös sitten niin kuin naisten eteneminen johtotehtäviin monella alalla. Ja sitten tietenkin tämmöiset niin kuin häirintään ja syrjintään liittyvät kysymykset. No Tere Sammalahti, taas tämän samaisen Duunitorin vaalikoneen mukaan olet sitä mieltä, että sukupuolten välinen palkkatasa-arvo toteutuu erittäin hyvin. Veronika ei nyt ihan ollut samoilla linjoilla. No tämä ei ole varsinaisesti mielipidekysymys, vaan asiasta on runsaasti tutkimusdataa. Ja loppujen lopuksi, kun tienestit normeerataan tehtyjen tuntien erilaisten siis työelämään liittyvien ja palkkaan liittyvien muuttujien suhteessa, niin se on aika lailla muutaman prosenttiyksikön sisällä se heilahtelu. Että todellisuudessa tämä mantra naisen eurosta, niin se perustuu tämmöiseen niin kuin sukupuoliryhmien tai siis demografien väliseen vertailuun, jossa ei oteta mitään muuttujia huomioon, mikä on tietysti täysin väärä tapa tilastotieteellisesti tarkastella näitä asioita.